whenever there's trouble, G.I. Joe is there. G.I. Joe! Yo Joe! No niin, heippa tirallaa, moikka! G.I. Joeta olisi tarjolla nyt tällä videolla. Nyt kun liikutaan kohta puoliin kesäkuun puolelle ja tuttuun ja perinteiseen tapaan alkaa tämä tällainen G.I. June, eli toisin sanoen Jojo June, G.I. Joe kesäkuu, niin spekuloidaanpas nyt vähän, että mitä kaikkea voisi odottaa Hasbron paljastavan tuon kesäkuun aikana. Eli jos vanhat merkit pitävät paikkaansa, niin joka kesäkuun viikolla Hasbro paljastaa uutuuksia ja tai näyttää renderkuvia tai sitten niitä ensimmäisiä mallikappaleita fyysisistä figuureista tulossa olevista uutuuksista. Niin, se, että mitä sieltä saattaisi nyt olla tulollaan, niin mä oon kerännyt tähän vähän materiaalia sellaisista potentiaalisista jutuista, mitä noiden viikkojen aikana saatetaan nähdä. Ja jos nyt aloitetaan ihan tällä. Tämän uuden HasLab-ajoneuvo Snowcatin julkaisu lähenee vääjäämättä. Ja tämän on tarkoitus tosiaan tulla toimitettavaksi tämän vuoden loppupuolella, ehkä lokakuussa tai hieman sen jälkeen. Niin mä toivon näkeväni nyt tämän HasLabin sellaisen unboxausvideon. Nimittäin viime vuonna Hasbro näytti silloisen uusimman HasLabin tällaisen Cobra Rattler-lentokoneen unboxausvideon, joten ihan tästä syystä odotan sitä, että tälläkin kertaa on myös tuollainen samanlainen kaava näissä jutuissa. Viime vuonna Hasbro näytti kesäkuun lopulla tämän Rattlerin unboxausvideon ja jos ne menee ihan samalla tavalla ja yhtä tarkasti, niin se olisi sitten luvassa kenties tälläkin kertaa niin kesäkuun loppupuolella. No nyt sitten, koska tämä uusin HasLab on arktiseen lumiseen teemaan liittyvä ajoneuvo, niin luonnollisesti odotan näkeväni näiden kolmen hahmon sellaiset fyysiset mallikappaleet. Näiden kolmen render-kuvista on nyt mennyt jo tovin aikaa niin, ettei näistä on vielä kuulunut mitään sen kummempaa. Ja sen lisäksi, kun otetaan huomioon, että G.I. June aikana käsitellään hyvin todennäköisesti lumista teemaa, niin siitä syystä mä odotan näkeväni nyt sitten nämä kolme figuuria sellaisina fyysisinä mallikappaleina. No sitten, yhä edelleen lumiteemaan liittyen, tämä Iceberg-hahmo. Tästä Hasbro antoi pelkän nimipaljastuksen jo aika kauan aikaa sitten, ja tästäkään ei ole sen koommin nyt sitten kuulunut vielä mitään muuta, joten myös tästä odotan nyt jotain uutta tietoa. Ja kukapa tietää, vaikka Hasbro näyttäisi Icebergista suoraan tällaisen fyysisen figuurin ilman sitä render-välivaihetta. Näitä on nähty ennenkin, että Hasbro pomppaa suoraan nimipaljastuksesta fyysiseen figuurin ja jättää tämän render-vaiheen väli, että tosta vaan boom, siinä teille figuuri, miltä se näyttää. Pakko sanoa Icebergista, että se tulee olemaan mulle itselle ehdottomasti se odotetuin figuuri näiden 4 lumifiguurin kohdalla. Mä muistan Icebergin nuoruudesta ja se on yksi näitä hienoja hahmoja ja tosi hieno nähdä, että minkä näköinen siitä nyt sitten tulee. Näiden lisäksi lähes varmana voidaan nyt sitten pitää sitä, että niistä uusimmista Hasbron antamista nimipaljastuksista, kuten Mistress Armada, Toxo Viper, Psychout ja sitten se seuraava julkaisu Dukeesta tullaan näkemään vähintään render-kuvia, koska nimittäin viime G.I. Joe livestream-lähetyksessä tämä Hasbron G.I. Joe-tiimi sanoi, että siinä striimissä annetusta nimipaljastuksista on hyvä odottaa uutta tietoa kesäkuussa, joten siinä on lisäksi ainakin heti enimmillään 4 muuta uutta juttua, joita nyt voidaan siis odottaa. No sitten jos tarkastellaan seuraavaksi tätä kuvaa. Tämä on Hasbron tuoteesittelykuva, taikka promokuva, ja tämä kuva on vuodelta 1987. Ja tästä kuvasta löytyy vuosina 86 ja 87 julkaistuja figuureita. Ja jos nyt käydään läpi tämä kuva sillä tavalla, että mitkä kaikki hahmot tästä kuvasta on nyt ainakin jo kertaalleen julkaistu, niin huomataan, että näistä hahmoista enää 4 on julkaisematta. Ja mä oon nyt ympäröinyt sitten nämä 4 tästä kuvasta, ja jos lähdetään ihan vasemmalta liikkeelle, niin sieltä löytyy ensimmäisenä Fast Draw. Fast Draw on tällainen raketti tai tommonen
voiko sanoa pienohjustyyppi. Joka tapauksessa se ampuu noita pienohjuksia tuolta se selkärepusta ihan tuosta oman nenänsä eestä ihan luonnollisesti. Ja siinähän ei omat kulmakarvat tietenkään palaa yhtään. No silloin tuollainen suojapuku, se kestää. Niin se on tosiaan tällainen tyyppi. Ja sen jälkeen vierestä löytyy Sneak Peek ja silloin tollanen onko se niinku periskooppi. Se niinku näyttäisi periskoopilta ja se on sen niinku tällainen päätyökalu. Ja sen jälkeen siirrytään alas ja sieltä löytyy Gung Ho ja se on nimenomaan versio 2 Gung Hosta ja se on se versio, millä on tollainen sininen uniformu päällä. Gung Hosta on yksi versio jo julkaistu, Classified. Eikö hetkinen, 2 on, joo, nyt muistin väärin. Classified-versio ja sitten on retroversio on aiemmin jo julkaistu, mutta tätä uniformuversiota ei vielä ole. Ja sitten ylhäältä löytyy kukapas muukaan kuin se Iceberg. Niin jos Hasbro nyt haluaa niin sanotusti klousata ja sulkea tämän kuvan näiden hahmojen osalta, niin nämä 4 ympäröityä olisi lähtökohtaisesti sellaisia potentiaalisia, joista nyt saatetaan nähdä uutta matskua. Tämän kuvan figuurien lisäksi vuonna 1987 julkaistiin muun muassa 3 Cobra La-figuuria, josta tosiaan 2 on jo nyt julkaistu Classified-sarjaan. Ne on ne Nemesis Enforcer ja sitten se Royal Guard. Mutta sitä Colobulusta ei ole vielä toistaiseksi esitelty, joten se voisi myös olla sellainen potentiaalinen esiteltävä hahmo, mutta pakko sanoa, että sen kohdalla mä ajattelisin niin, että Hasbro haluaa säästää sen esittelyn tuonne kesän San Diego Comic-Con tapahtumaan ja mä veikkaan, että he menee Colobuluksen kanssa samalla tavalla kuin viime vuonna sen Cobra La Pythona figuurin kanssa, eli se myös esiteltiin viime vuonna tuolla San Diego Comic-Con tapahtumassa ja se tuli tosiaan sitten myöhemmin syksyllä saataville, niin mä veikkaan, että tämän Colobuluksen kanssa on sama meininki, eli se esitellään siellä Comic-Con tapahtumassa ja sitten se nähdään, että mikä sillä on sitten se julkaisuaikataulu, mutta että en odota nyt vielä G.I. Joe June ajalle tämä Colobuluksen esittelyä. No näiden lisäksi Hasbro paljastaa hyvin suurella todennäköisyydellä myös joitain uusia retropakkauksellisia figuureita. Ja nyt sitten, että mitkä voisi olla sellaisia niin kuin hyviä, joista voisi tulla tällaiset retroversiot, niin nyt kun kerran Hasbro on viime aikoina julkaissut jo aiemmin näitä tämän kuvan vuosien 86-87 hahmoja myös tällaisina retrovariantteina, niin mä ajattelisin, että tämän kuvan hahmoista ainakin 2 olisi sellaisia, joista voisi hyvinkin ajatella, että tulee tällaiset retrovariantit. Ja toinen on tuo punapukuinen naispuolinen ninja, Jinx, ja sitten toinen on tuo uniformullinen Gung Ho, eli 2. versio Gung Hosta. Ja jos nyt perustelen, miksi ajattelisin, että juuri nämä 2 olisi sellaisia niin kuin hyviä, joista saatetaan nähdä tällaiset retrovariantit, niin nyt kun Jinx on aiemmin julkaistu jo niin sanottuna tavallisena Classified-figuurina, niin tässä jos nyt katsotaan tätä kuvaa Classified Jinxistä ja verrataan sitä tuohon 80-luvun figuuriin, niin huomataan, että Hasbro suunnitteli tälle Classified Jinxille lyhyet hihat tuohon ninjapukuun. Kun taas alkuperäisellä figuurilla on tollainen niin kuin koko pitkä ninjapuku ja että siis missä on pitkät hihat. Niin mun mielestä jo yksistään tuo hihojen eroavaisuus olisi niin iso juttu, että Hasbron kannattaisi mun mielestä julkaista myös sellainen retrovariantti Jinxistä. No sitten seuraavaksi perustelut tuohon Gung Hoihin. Gung Hoihin. Taipuuko se sillä? No tiedätte kuitenkin mistä mä puhun. Ei, nyt mä en pääse kyllä ohi tästä. Noniin, uusi yritys.
Gung Ho'n osalta mulla ei ole mitään sen erityisempää perustelua kuin että retrovariantti olisi kenties se helpoin tapa julkaista tämä univormullinen Gung Ho. Tässä univormullisessa ei ole kaiken lisäksi paljon lisätarvikkeita, ainoastaan tuo tupeissa oleva miekka. Ja sekin puoltaisi hyvin sitä, että tästä saattaisi hyvinkin tulla sellainen retro. Mutta sepä sitten nähdään, että pitääkö se paikkaansa. No sitten lopuksi vielä nämä. Ninja Force, Scarlet ja T-Spang, joista on nyt viimeisimpänä annettu tämä render-kuva. Voisiko se olla, että myös näistä kahdesta nähdään fyysiset mallikappaleet, niin se jää nähtäväksi, mutta myös näissä on kieltämättä hyvä potentiaali. Tällaista spekulointia. Tässä kaikki. Laita tykkäys ja tilaa kanava, jos action-figuurit kiinnostavat. Tällä kanavalla pääset mukaan näitten maailmaan. Kiitos kun katsoit. Nähdään taas seuraavassa videossa. Siihen saakka, moikka!